Hei kaikille, Matteus täällä. Tänään me jatketaan Chrome Canvas-ohjelman käyttöä ja harjoitellaan noiden tasojen käyttö tuolla tasopaletissa. Sen lisäksi me piirretään kuutio käyttämällä yhdensuuntaisia linjoja. Sitten ei muuta kuin aloitellaan. Eli tuolla oikeassa yläreunassa on tasopaletti, jossa on kuvattuna nyt sitten kaikki tämän kuvatiedoston eri tasot. Alimpana siellä on taustavärin valinta. Nyt mä valitsen itselleni tällaisen keskiharmaan sävyn, jotta mä voin sitten piirtää siihen kuvaan sekä vaaleita että tummia sävyjä. On tälläkin sävyjä, mutta otetaan nyt tämmöinen harmaa. Sitten me huomataan, että tuossa on yksi taso tuon taustavärin päällä kuvattuna. Piirretään sille tasolle nyt luonnos. Eli mä otan täältä punaisen lyijykynän käyttöön ja varmistan, että se on voimakas ja paksu se viiva. Nyt mä piirrän tänne 3 yhdensuuntaista pystyä linjaa. Pystyäviivaahan kutsutaan vertikaaliksi toisella nimellä. Se on semmoinen sivistyssana. Sitten mä teen tämmöisiä diagonaaleja viistoja viivoja tänne. 3. Nämäkin on yhdensuuntaisia keskenään. Näin. Ja sitten on toiseen suuntaan tarkoitus vielä piirtää 3 linjaa noin. Nekin on keskenään yhdensuuntaisia. Näin, tässä suunnassa. Nyt sitten kun mä rupean täältä kumittamaan näitä ylimääräisiä pois, mä otan tuon pyyhekumityökalun, niin siinä alkaa muodostua se kuution kuva. Tai no eipä se ole itse asiassa kuutio, se on tuollainen suorakulmainen särmiö. Siinä ei ole kaikki sivut samankokoisia. Mutta mennään sillä. Nyt sitten, kun mä menen takaisin tuonne tasopalettiin, niin me huomataan, että tänne tason kohdalle esikatselukuvaan on ilmestynyt se kuutio. Noi shakkiruudut tuolla tarkoittaa sitä, että siinä ei ole vielä mitään pikseleitä siinä kohti. Eli se on niinku tyhjän pikselin merkkinä täällä. Mutta sitten toi kohta, mihin mä oon piirtänyt, niin se näkyy punaisena. Täällä sivussa on 3 kytkintä. Ylin niistä on tämän sisällön valinta. Eli nyt täällä mä pyysin valitsemaan tämän sisällön ja siirtämään sitä ja skaalaamaan sitä isommaksi ja pienemmäksi. Näin. Sitten sen valinnan alapuolella siellä on tuo silmäikoni, joka tarkoittaa sitä, että mä voin piilottaa sen tason ja laittaa sen taas näkyviin. Nyt jos esimerkiksi mä loisin tänne uuden tason, joka sitten ilmestyy tuohon yläpuolelle, ja piirtäisin tänne vaikkapa vihreällä tussityökalulla tämmöisen pötkylän. Niin se tulee tuossa kuvassa siihen päälle, mutta täällä tasopaletissa me nähdään, että se onkin täällä eri tasolla. Ne on siis päällekkäisiä tasoja. Ja nyt mä pystyisin sitten täällä halutessani siirtää niin, että vain se ylempi taso liikkuu. Eli vain se, mitä mä oon piirtänyt ylemmälle tasolle, niin se on se, mitä mä muokkaan. No niin, täällä soi kellot koululla. Kohta pitää lähteä kotiin. Nyt mä kuitenkin poistan tämän tason, koska mä en halua vihreää möykkyä tuohon, niin se tapahtuu tästä roskakorisymbolista noin. Hyvä. Luodaan uudestaan tämä toinen taso. No nyt mä teen varjostukset tähän muotoon käyttämällä liitua. Eli liitutyökalulla, ja mä otan täältä tumman harmaan, ja mä varjostan tämän tahkon tästä särmiöstä. Näin. Ja sitten mä varjostan tämän toisenkin, eli tämän vasemmanpuoleisen syrjän. Noin. Ja sitten mä valitsen täältä vaalean harmaan, ja mä lisään valoa tähän yläpuolella olevaan pintaan. Kas näin. Nyt mä katson tätä ja arvioin, että hei, mä haluankin erilaisen varjon noihin kahteen pintaan, niin mä otan vielä mustalla ja varjostan tämän uudestaan vähän tummemmalla. Noniin. Nyt me saatiin tämän kappaleen varjot paikoilleen, mutta nyt me tarvitaan vielä heittovarjo, joka lankeaa tuosta kappaleesta tuonne oikealle. Eli mä otan tämän tummemman harmaan täältä ja mä teen tämän varjon, joka tuohon alustaan lankeaa. Noniin.
Nyt me ollaan saatu tämä kolmiulotteisen näköiseksi tämä muoto. Kurkataan tänne tasopalettiin vielä kerran. Eli tuolla ylemmällä tasolla on nämä varjostukset ja valokohdat, mitkä me piirrettiin siihen. Ja nyt meillä on tämä luonnos tuosta kappaleen muodosta alemmalla. Piilotetaan noin punaiset viivat nyt, koska me ei enää tarvita niitä. Noni, nyt se näyttää tuolta. Tänne voi sitten halutessaan jatkaa yksityiskohtien piirtämistä. Esimerkiksi vaikkapa tuolla värikynätyökalulla. Eli ohkaisemmalla viivalla niin luonnistuu yksityiskohtien piirtäminen. Ja sitten vaikka mustalla sitten tänne lisää varjoa, lisää ryhtiä kuvaan. Kas niin. Näin käytetään tasoja Chrome Canvas-ohjelmassa. Eli tasojen avulla voidaan muokata eri tasolle piirrettyä sisältöä erikseen, ilman että ne vaikuttaa toisiinsa. Hyvä. Nyt ei muuta kuin harjoittelemaan tasojen käyttöä ja keksimään, että mihin sitä pystyy hyödyntämään. Jos pidit tästä videosta, niin jätähän tykkäys ja voit halutessa seurata tätä mun YouTube-kanavaa. Nyt ei muuta kuin moikka moi ja ollaanhan lempeitä toisillemme, eikö niin?